vau! Onks ketään kotona? Tervetuloa Kenen kotona -ohjelman toiselle kaudelle. Pääsemme jälleen tutustumaan upeisiin suomalaiskoteihin, aina yksiöistä valtaviin omakotitaloihin sekä erikoisempiinkin kotiratkaisuihin. Tää on tämmönen just sopivan kokoinen. No jaa. Wow. Laitaa lehto pyörii sitten vaan. Mä en näytä teille. Kenen kotona tiistaisin 8:00, 5. maaliskuuta alkaen Maikkarilla ja MTV:ssä.